Ciao, sono Enrico, minunimion Enrico Di Nardo, ja olen Italian opettaja Helsingin työväen opistolla. Nonin, mitä te tänään? Minulla on muutamia kysymyksiä sinulle. Oletko valmiina? Onko sinun mielestäsi italian kieli helppo vai vaikea, eli facile o difficile? No niin, pelataanko vähän? Giochiamo un po'. Riesci a pronunciare queste parole in italiano? Proviamo, cogliela. Sana numero 1, parola numero 1. Bruschetta, toista. Bruschetta. Ok, ei bruschetta, bruschetta, janine dell'en, va in bruschetta, ok? Seurava, mica da mano, cuplametta, acqua frizzante, frizzante, ok? Va bene, bravo! Sitten, ghiaccio. Ok, seurava. Tamamerki. Eli chiocciola. Nonin, sitten. Aiutella. Chiacchierare. Ok? Ja varmasti se on viimeinen, pitäisi olla, 555. Nonin, oliko facile o difficile? Helppo vai vaikea? Ja tedan lain, tule kokeileman itse. Helsingin työväenopiston italian opettajat odottavat sinua. Okei? Ci vediamo! Ciao!